Tervetuloa hypnoosin ihmeelliseen maailmaan. Minun nimeni on Sintamani ja olen mestarihypnotisoija. Tänään sinulla on mahdollisuus kuuntelemalla tätä äänitettä löytää itsestäsi aivan uusia ulottuvuuksia, päästä perille todellisuuden ja maailmankaikkeuden suurimmista ihmeistä ja yhdistää itsesi niihin luoviin voimavaroihin, jotka tekevät myös omasta elämästäsi täysin ihmeellisen mahtavaa. Ja kuinka ihanaa kaikesta tuleekaan, kun vain annat itsellesi mahdollisuuden siihen. Olemme tehneet tämän kaiken todella helpoksi, ja sinun vain tarvitsee kuunnella tätä äänitettä saadaksesi osaksesi kaikki ne siunaukset, joita sinulle on varattu. Nyt pyydän sinua menemään mukavaan asentoon, joko makuasentoon tai mukavasti istumaan mukavalle tuolelle. Ja varmistathan, että kukaan ei häiritse sinua. Ja voit olla rauhassa seuraavan puolen tunnin ajan. Ota myös puhelimet ja muut elektroniset laitteet pois päältä, jotta sinun ei tarvitse kiirehtiä minnekään ja voit vain syvästi rentoutua ja kuunnella tätä äänitettä. Nyt voimme aloittaa. Hypnoottinen transsi on aivan normaali ja miellyttävä olotila. En tiedä, voitko muistaa viime kerran, kun olit syvässä ja miellyttävässä transsitilassa. Ja en tiedä, voitko ottaa syvän hengityksen ja kokea uudestaan tuon, kun hengität ulos. En tiedä, voitko jatkaa syventämään tätä rentoutumisen tunnetta, koska en todellakaan tiedä, voitko kokea transsin syvenevän aivan itsestään. Sillä sinulla ei ole mitään tarvetta mennä transsiin, kunnes sinun silmäsi sulkeutuvat luonnollisesti. Ja ei ole mitään tarvetta, että sinun silmät sulkeutuvat, kunnes otat syvän hengityksen sisään ja annat mennä. Nyt ei ole mitään tarvetta, että antaisit kaiken mennä täydellisesti, kunnes oivallat, että se on turvallista. Ja niin tekemällä on oikein tehdä se juuri nyt. Eikä sinun tarvitse edes mennä transsiin noin nopeasti. Tunne vapautesi ottaa oma aikasi. Ja sinun ei pitäisi ajatella kovinkaan paljon, kuinka rauhalliseen ja syvään transsiin voit mennä. Eikä sinun pitäisi myöskään yrittää muistaa, että ei ole mitään mahdollisuutta olla kokematta tuota tuntemusta. Jos sanoisin, että sinun ei pitäisi muistaa, kuinka syvälle menet, mitä sinä ajatteletkaan silloin ensimmäisenä? Sinun on syytä huomata itse ja löytää itsestäsi tuo luonnollinen kyky mennä vieläkin syvemmälle ja syvemmälle. Sinun on syytä löytää itsestäsi, kuinka rentoutuminen tuo sinulle lisää rauhaa
sekä mukavaa oloa, jota tunnet aina mennessäsi syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle. Ja mitä syvemmälle menet, sen paremmalta sinusta tuntuu. Ja mitä paremmalta sinusta tuntuu, sen syvemmälle menet. Sinä koet transsin miellyttävästi ja luonnollisesti. Ja nyt haluan, että otat jälleen syvän hengityksen. Ja kun hengität ulos, haluan, että rentoutut täysin syvästi ja miellyttävästi. Minä todella haluan, että nautit tuosta tuntemuksesta. Sillä hetkessä päästä haluan, että menet vieläkin syvemmälle hypnoottiseen kokemukseen. Yhä enemmän ja enemmän. Sinun on hyvä huomata, että rentoutuminen tuo sinulle hyvää rauhan ja rentoutumisen tunnetta yhä enemmän. Ja sinun on hyvä huomata juuri nyt, että voit mennä itse sisälle miellyttävään rentouttuvaan paikkaan mielesi sisällä. Ja voit tehdä sen ajattamalla rauhallista maisemaa, jotain rauhallista paikkaa tai kokemusta. Jotain hetkeä, jolloin olet ollut täysin rentoutunut ja rauhassa. Nyt, ollessasi tuossa mukavassa, rentouttavassa maisemassa tai paikassa, voit kuvitella mielessäsi, kuinka ihanaa olisi mennä vieläkin mukavampaan ja ihanampaan tuntemukseen. Kuinka ihanaa olisi kokea ihanin kokemus, mitä olet koskaan kokenut. Kuinka ihanaa olisi tuntea jotain niin hyviä tuntemuksia, joita et vielä osaa edes kuvitella. Ja sinun mielesi voikin tehdä kaikenlaisia yhteyksiä asioiden välillä. Aivan kuten mielesi veisi sinut matkalle syvälle sisempääsi. Tai aivan kuten kelluisit pilvessä. Voitko tuntea tuon aivan miellyttävän olon? Aivan kuten menisit syvälle transsiin ja antaisit alitajuntasi sinulle mahdollisuuden oppia muutoksen paremmasta ja vieläkin syvemmästä rentoutuksen tilasta, johon vähitellen alat mennä hitaasti
mutta varmasti. Ja pian sinä tulet menemään syvään, syvään transsiin. Koska olet kuunnellut tätä nauhaa juuri sitä tarkoitusta varten, että kokisit syvemmän hypnoosin ja oppisit nauttimaan syvästä hypnoottisesta tilasta, joka auttaa sinua löytämään omat sisäiset ihmeesi sekä arvostamaan kaikkia maailmankaikkeuden äärettömiä ihmeitä, johon tulet saamaan yhteyden aivan pian. Kuten tulet enemmän herkäksi huomaamaan tiedostamattoman mielesi toiminnan, voit vähitellen siirtyä vieläkin miellyttävämpään muuntuneeseen tajunnan tilaan. Ja kun huomaat tämän tapahtuvan, matkasi mielen sisällä yhä vain syvenee, ja joka kerta kun hengität syvemmin, tulet menemään vieläkin syvemmän ja syvemmän syvälle hypnoosiin ja miellyttävään transsitilaan. Haluaisin, että kuvittelet energian tulevan maasta, ylös maasta, jalkoisi ja jaloista. Anna tämän energian pyöriä ylöspäin kehosi ympärillä. Kuinka tämä energia nousee maasta ja pyörii kehosi ympäri, nousten yhä ylemmäs ja ylemmäs. Ylitse pääsi. Jonnekin korkeaksi. Ja haluan, että kuvittelet tuota energiaa tulevan yhä enemmän ja enemmän syvältä maan sisältä. Pyörii kehosi ympäri. Ylöspäin, aivan kuten sinä olisit pyörän myrskyn keskuksesta. Ja tuo energia pyörii ympärillesi. Ja voit kokea sen energian lämpimänä, mukavana tuntemuksena. Lämpimänä, mukavana tuntemuksena, joka voimistaa kaikkia kehosi toimistoja. Ja tuo energia tekee sinut terveeksi. Mutta samalla on myös niin hyvin rentouttava ja auttaa sinua menemään vieläkin syvempään ja niin ihanaan miellyttävään tilaan. Ja kun tuo energia pyörii ympärillesi, kaikki kehossasi olevat jumiutumat poistuvat luonnollisesti
ja tuo energiaa. Puhdistaa myös kaikki kehossasi olevat epäpuhtaudet. Ja saa sinut tuntemaan olosi niin hyväksi ja miellyttäväksi. Ja tuo energiaa, virtaa veden kaltaisesti koko kehosi ympäri, lävistäen myös kaikki sisäelimesi ja puhdistaen sieltä kaiken lian pois. Kaikki myrkyt, kaikki aineenvaihdunnan tuotteet ja kaiken, mikä on epäpuhdasta sinussa. Ja ala tuntea olosi ja puhtaammaksi ja puhtaammaksi ja puhtaammaksi. Vanha sanonta kertookin, että puhtaus on lähinnä jumaluutta. Ja mitä puhtaammaksi tulet, sen terveemmäksi myös tulet ja sen kirkkaampi on olotilasi. Ja mitä terveempi ja kirkkaampi on olotilasi, sen puhtaammaksi tulet ja sen enemmän koet iloa, koska tuo ilo on luontainen olotilasi. Se on oma pysyvä mielentilasi silloin, kun aineelliset harmit eivät saa sitä masentumaan. Ja mitä puhtaammaksi tulet, sen aidommalta elämän kokemuksesi tuntuu. Ja mitä aidommalta elämän kokemuksesi tuntuu, sitä onnellisempi olet. Ja mitä onnellisempi olet, sitä enemmän tunnet kiitollisuutta. Kiitollisuutta siitä, kuka olet. Kiitollisuutta sitä, mitä sinä koet. Ja kiitollisuutta kaikille niille eläville olennoille, joita koskaan tulet kohtaamaan, tai olet joskus kohdannut, tai tällä hetkellä olet heidän kanssaan tekemisissä. Ja nyt haluankin, että näet edessäsi nuo kaikki henkilöt, kaikki henkilöt, joille tunnet kiitollisuutta. He voivat olla sinun lähimmäisiäsi, sukulaisia, rakkaita ihmisiä. Ne voivat olla ystäviäsi, tovereitasi. Tai muita henkilöitä, joita tunnet. Ne voivat myös olla täysin tuntemattomia henkilöitä. Tai henkilöitä, joita et kunnolla tunne, mutta joita näet esimerkiksi päivittäin. Haluan, että näet nuo kaikki henkilöt. Ja keskity sydämeesi. Tuohon tunteeseen ja kiitollisuuteen, jota tunnet heitä kohtaan. Thank you.
kuinka hyvältä tuntuu ajatella rakkaita lähimmäisiä. Kuinka hyvältä tuntuu ajatella kaikkia hyviä ystäviä. Ja haluan, että ajattelet myös menneisyydessäsi olleita ihmisiä, joita ehkä et nykyhetkessä enää paljon tapaa, tai henkilöitä, jotka olet ehkä mahdollisesti unohtanut. Mutta joskus, jopa kauan sitten, saatoit olla heidän hyvä ystävänsä. Mitä tahansa tulikaan välillenne, ei poista sitä, että olet joskus kokenut tuota samaa rakkautta ja kiitollisuutta heitä kohtaan. Haluan, että myös näet heidät edessäsi ja tunnet heitä kohtaan samaa kiitollisuutta ja rakkautta, mitä kaikkia muita kohtaan. Ja nyt haluan, että näet edessäsi ehkä jonkun hankalan henkilön, mahdollisen vihamiehen tai muuten jonkun henkilön, joka on aiheuttanut sinulle paljon harmia. Tai jonka ajatteleminen tuottaa sinulle epämukavan olotilan. Haluan, että näet hänet myös edessäsi. Keskellä noita kaikkia muita ihmisiä. Ja haluan, että näet hänet yhtenä heistä, kaikista muista, ja tunnet myös häntä kohtaan tuota samaa kiitollisuutta ja rakkautta. Nyt haluan, että otat mukaan myös muita hankalia henkilöitä. Ota heidät kaikki mukaan tuohon samaan joukkoon. Kaikkien noiden henkilöiden joukkoon, jota kohteen tunnet kiitollisuutta ja rakkautta. Ja anna tuon ryhmän tuottama kiitollisuuden ja rakkauden tunteet levitä myös kaikkiin näihin vaikeisiin henkilöihin tai vihamiehisiin. Ja nyt haluan, että näet edessäsi potentiaalisesti kaikki elävät olennot, maapallon ihmiset ja eläimet ja koko maapallon itsessään. Ja tunnet sydämessäsi valtavaa kiitollisuutta ja rakkautta heitä kaikkia kohtaan, koko maapalloa kohtaan. Ja kaikkia sen eläviä olentoja kohtaan. Haluan, että huomaat myös,
koko luonnon. Niin sanotut elottomat olennot. Maa itsessään. Vesi. Kalliot. Kivet. Joet ja järvet. Tuuli ja ilma. Pilvet. Ja tunnet myös tuota samaa rakkautta ja kiitollisuutta niitä kohtaan. Nyt haluan, että tietoisuuttasi laajenee enemmän ulos maapallon piiristä. Ja näet edessäsi koko aurinkokunnan. Kuun. Lähimmät planeetat Marsin. Venuksen, Merkuriuksen ja itse auringon. Ja tunnet tuota samaa kiitollisuutta ja rakkautta myös niitä kohtaan. Voit antaa mielisi laajentua tästä vielä eteenpäin. Nähden mielessäsi Jupiterin. Saturnuksen. Sekä Pluton ja kaikki nuo monet pikkuplaneetat Pluton kehän takana. Ja tunne tuota samaa kiitollisuutta ja rakkautta myös niitä kohtaan. Ja nyt haluan, että tietoisuutesi laajenee vielä enemmän aurinkokunnan ulkopuolella. Ja näet kaikki nuo tähdet, taivaan, kaikki nuo linnunradan tähdet. Ja tunnet tuota samaa kiitollisuutta ja rakkautta myös niitä kohtaan. Ja nyt haluan että näet linnunrata galaksin kokonaisuudessa vain pienen pienenä galaksina äärettömän muiden galaksien joukossa. Ja näet kaikki galaksijoukot, koko äärettömän maailman kaikkeuden ihmeet. Ajattelet myös kaikkia niitä ihmeitä ja ihmeellisiä olentoja, jotka mahtavat noissa kaikissa ihmeellisissä maailmassa asustaa. Ja tunnet tuota samaa
kiitollisuutta ja rakkautta. Kaikkia heitä kohtaa. Ja nyt haluan, että koet koko maailman kaikkeuden oman sydämesi sisällä. Ja todellakin syvään tunnustelet tuota kiitollisuutta ja rakkautta, jota tunnet koko kaikkeutta kohtaan. Ja samalla mietit syvään harkiten, kuka sinä olet, jotain paljon enemmän kuin mitä on olemassa. Koko kosmos mahtuessa sinun sydämeesi. Kuinka paljon enemmän voit vielä kokeekaan kiitollisuutta ja rakkautta saadeksasi kokea kosmoksen sydämessäsi. Ja kuinka paljon pystytkään vielä enemmän oppimaan itsestäsi. Suurempia ihmeitä voitkaan toteuttaa, kun todella ymmärrät kosmoksen sisälläsi. Ja se, että kaikki se, mikä on sinun ulkopuolella, on myös sisäpuolellasi. Voi opettaa sinulle niin paljon asioita ja niin paljon ihmeitä. Kuinka ihanaa on olla yhteydessä kaikkeen olemassa olevaan. Ja kuinka kiitollinen oletkaan mahdollisuudestasi elää. Ja kuinka mahtavaa on, että voit olla juuri niin ainutlaatuinen kuin todella olet ja kokea kaiken myös täysin ainutlaatuisena sinun omalla ainutlaatuisella tavallasi. Ja siksi, kuinka sinun on hyvä arvostaa kaikkea olevaa. Ja erityisesti arvostamaan itseäsi, koska kaikki oleva on myös sinussa. Ja kuinka tärkeää onkaan siksi olla kiitollinen aivan kaikesta, niin hyvistä kuin huonoista asioista. Ja mitä kiitollisemmaksi tulet, sen täydellisemmäksi ja ihanammaksi elämäsi muuttuu. Ja mitä täydellisemmäksi ja ihmeellisemmäksi elämäsi muuttuu, sen parempaa elämäsi tulee olemaan. Ja nyt haluan,
että vielä nautit kaikesta niistä hyvistä asioista, joita olet kokenut tämän hypnoosin aikana. Ja tunnet kykeneväsi tuomaan nämä hyvät asiat jokapäiväiseen arkiseen elämääsi. Niin, että pystyt kohtaamaan kaikki elävät olennot kiitollisesti ja täydellä rakkaudella. Ja voit väitellen alkaa palaamaan takaisin. Tuntea kehosi jälleen ja kuinka energia palaa kehosi voimistaen sitä ja juuri omassa tahdissasi, kun tunnet olevasi valmis, voit avata silmäsi ja tuntea olosi aivan mahtavan täydelliseksi ja onnitella itseäsi siitä, että voit todella löytää tien, olla kiitollinen aivan kaikille asioille ja rakastaa kaikkia eläviä olentoja. Ja siten löytää yhteytesi kaikkiin elämän todellisiin ihmeisiin. Kiitos, että kuuntelit tätä äänitettä. Olkoon elämäsi onnellinen ja iloinen aivan loppuun asti, jota ei koskaan tule. Ikuisesti ole sinä juuri se, joka sinä todella olet.